Se on Raasutin täällä taas. Ja tänään tosiaan mä kuvaan toinen osion, ja siis ensimmäisen osion FIFA Pack Openingista. Tosiaan best pack on pack, missä on tullut Pele. Voisin ottaa eka kaikki mun kortit. Parhaat siinä on Pele, Ronaldo, Messi, Van Basten, Ibrahimovic, Nesta. Sitten kaikki muut legendat. Eli mulla on tosiaan 16 legendaa. Sitten on Robben, Neuer, Iniesta, Neymar, sitten on Agüero, Özil, Kroos, Rodriguez, sitten on Reus, Hummels, Gianluigi Buffon, Casillas, Andreas Pirlo, Van Persie ja Pepe. Ja Jordi Alba ja Isco. Ja sellaisia. Tosiaan siinä on mun parhaat kortteja. Siinä on Pele mun parasta tietenkin. Ja nyt avataan ensimmäinen pakki. Nope, bronssi. Vihaan. Nourare. Ja mä oon tässä, kun mä avaan näitä päkkejä, niin sitten tilatkaa mun kanava ja tykätkää mun videosta ja kommentoikaa. Ja olisi yksi ehdotus. Menkää tilaamaan kanava Jonttuilija. Se on mun kaveri. Saavutti kans YouTubeamisen. Se on tärkeä videota varmaan. Tää on tärkeä video. Koska mä oon nyt lähettänyt niillä. Ja mä oon toisessa suunnassa kuvaamassa, koska toi kuvaa tuolla näissä. Se ei sit mitään muuta. Mut tilatkaa ihmeessä, jos te haluatte. Hän tekee myös pelivideoita. Tulipa ne jotain hyvää. Mixes. Gunners. Nyt jotain hyvää. Nope. Tota mä en hyväksy. En hyväksy. Tässä oli pari 10 päkkiä. Tästä näistä mä aloin lopettelemaan. Ensimmäinen. Toinen. Kolmas. Taas kultaa. Se pitää hyvä. Tuli nyt neljännes. Sitten viidennes. Oh my god! This Marcelo! Oh yeah! 6. Seitsemän. 8. 9. 6.
Nyt lähtee tämän videon viimeinen päkki. Toivottavasti jotain hyvää. En katso. Alex! Otetaan tosta vielä. Pakko ottaa vielä yksi ennen päkki. Mä vielä toisen, niin parempi lopettaa taas määrään. Elikkä noin. Ai, mä katsoin, että toista Ronaldo. Tämä video alkaa olemaan tässä purkissa nyt. Se olisi. Moi moi!